Salasannan palauttaminen on mahdollista tehdä ihan itse ja milloin haluat. Mutta jotta se onnistuisi, sinun tulee rekisteröidä puhelinnumerosi. Käydään läpi, miten sinä sen teet. Mene ensin osoitteeseen https support.vaasa.fi. VSA-tunnuksen salasanan palauttamisessa sinun tulee käyttää sitä työpuhelimen virallista numeroa, siis se, joka löytyy julkisesta luettelosta. Jos haluat mahdollisuuden nollata edutunnus, sinun tulee käyttää omaa henkilökohtaista puhelinnumeroa. Sitä puhelinnumeroa ei käytetään missään tavalla muualla vaan se on ainoastaan käytössä tässä nollaamistoiminnassa. VSA-puhelinnumeroa et voi vaihtaa, ja vaikka yrittäisitkin, niin se palautuu ennalleen. Siksi emme katso tätä VSA-puhelinnumeron muuttamista, vaan katsomme, miten se tehdään edutunnuksen omaavalle. Kirjaudutaan siis. Ihan tavallisesti edutunnuksilla ja salasanalla. Oikeassa yläkulmassa on pallukka, missä on alkukirjaimet nimestä. Paina sitä ja kynän kuvaketta, niin pääset muokkaamaan tätä puhelinnumeroa. Kun se on tehty, paina vihreää painiketta. jos olet unohtanut salasanasi tai haluat muuten palauttaa sen, menet tälle samalle Support Vaasa sivulle ja napsauta Unohditko salasanasi. Jos kyseessä on VSA, valitse VSA salasanan resetointi ja siihen matkapuhelin numero. Ja jos kyse on edu, niin tähän liität sen henkilökohtaisen puhelinnumerosi. Ja käyttäjätunnus on etunimi sukunimi at eduvaasafi tai muussa tapauksessa ää, at Ja tähän lisäät kuva varmennuksen ja liitetään se puhelinnumero ja napsautetaan seuraava. Puhelimeesi on tullut varmennuskoodi ja tämän varmennuskoodin Sinun tulee kirjoittaa tähän kenttään. Puhelimeen tuli varmene koodi, kirjoitan sen tähän kenttään ja tarkistan sen. Tämän jälkeen voin syöttää tähän uuden salasanaan kahteen kertaan. Ja tämän jälkeen uusi salasana on sitten käytettävissä.